Nyt aiheena on poliisin voimankäyttö. Käyttääkö poliisi herkemmin esimerkiksi kaasusumuttimia, etälamauttimia ja paineilmalla toimivia projektiililaukaisimia, kun se kohtaa vastustusta esimerkiksi mielenosoituksissa? Ainakin mellakkavarusteisia poliiseja nähdään usein nykyään mielenosoituksia turvaamassa. Tervetuloa keskustelemaan anarkisti Suvi Auvinen ja poliisitarkastaja Marko Savolainen poliisihallituksesta. Kiitos. Kiitos. 3 viikkoa sitten Helsingin Dallapen puistossa oli myöhäisen iltaan jatkunut luvaton rap-konsertti, josta melun takia ilmoitettiin poliisille ja poliisi keskeytti konsertin ja oman tiedotteensa mukaan käytti muun muassa paprikasumutetta ja etälamautinta, kun puhe ei riittänyt. Suvi, tämä tapaus on herättänyt ainakin aika paljon keskustelua sosiaalisessa mediassa. Itse et ollut paikalla, mutta miksi tilanne on koettu kohtuuttomaksi voimankäytöksi? No jos ajatellaan, että kyllähän varmasti poliisi saa paljon viestiä siitä, että jonkun kotibileet esimerkiksi kaupungissa jatkuu liian pitkään, niin että minkälaisia voimakeinoja tai minkälaisia keinoja käytetään bileiden lopettamiseen. Se, että siinä tilanteessa on nyt käytetty sitten etälamautinta, joka on kuitenkin aika kova ase, ja paprikasumutetta, niin se on tietenkin koettu täysin kohtuuttomaksi ottaen huomioon, että minkäänlaista kenenkään henkeä uhkaavaa vaaraa esimerkiksi tilanteessa ei ole ollut. Marko Savolainen, onko tästä käyty minkälaista keskustelua esimerkiksi poliisihallituksessa tästä tapauksesta? No ei ole, ja pitää sanoa tähän alkuun heti, että minähän en voi ottaa kantaa yksittäiseen tapaukseen, koska en sen yksityiskohtia tiedä, vaan puhua poliisin voimankäytöstä vaan yleisesti. Ja yleisesti poliisin voimankäyttö perustuu siihen lakiin, eli se on väkivallan ja voimankäytön välinen ero. Eli voimankäyttö on aina lakiin perustuva oikeutettua, ja sitä tehdään työajalla valtion välineillä valtion kouluttamana. Ja väkivalta on sitä aina laitonta, kenen tahansa tekemänä. Ja syntyy tilanteita poliisitoiminnassa, jossa se lievempi keino ei riitä. Eli aina on se lievempi, se voimankäyttö on aina viimekätinen keino. Ja yksityiskohtia en tiedä, joten minun on mahdoton tähän Dallapen puistoon lähteä ottamaan kantaa. Miten harkitaan tätä voimankäyttöä tällaisessa tilanteessa? Siinä tietenkin, miten tämä asteikko kulkee? Voiko sitä luonnehtia jotenkin? No sitä voi luonnehtia tietysti niin, että ensisijaisesti pyritään välttämään voimankäyttö poliisitoiminnassa. Eli pyritään neuvoon käskyyn kehoituksen siihen, jos ei se mennä sillä perille, niin sitten mennään pikkuhiljaa ylöspäin. Ja sitten kun lähdetään käyttämään välineitä, niin pyritään aina se tehokkain ja lievin keino ja vähemmän haitan aiheuttava väline valitsemaan sitten siihen kuhunkin tilanteeseen. Suvi, niin. Internationalhan on esimerkiksi pyytänyt Suomen poliisilta useasti tietoja siitä, että mikä on tämä voimankäyttöasteikko, ja Suomen poliisi ei sitä anna. Eli tässä on mun mielestä iso läpinäkyvyysongelma. Millaisia huomioita olet tehnyt itse mielenosoituksissa esimerkiksi poliisin varusteista ja määrästä, joukkojen määrästä? Kyllähän on ollut niin kuin viime vuosien aikana nähtävissä selvä kasvu siinä, että kuinka paljon ja kuinka raskaasti varustautuneita poliiseja tulee mielenosoituksiin paikalle. Ja myös siinä, että kuinka kärkkäitä siellä ollaan käyttämään voimakeinoja. Mä oon kokenut tietenkin itse, mua on tuollaisella FN-303-aseella osoitettu useammankin kerran. Ja eihän se mukavalta tietenkään tunnu, niin kuin jokainen voi nähdä, joka tuollaisen aseen näkee, että se voi kuvitella, miltä se tuntuu olla siinä piipun toisella puolella. Ja kun ajatellaan, että meillä on kuitenkin demokraattinen yhteiskunta, jossa on oikeus ottaa mieltä, niin se, että yhtäkkiä sinne onkin alkanut ilmestyä aika raskasta aseistusta kadulle, niin kyllähän se pelottaa. Onko tässä tehty joku strateginen muutos, että näytetään mellakkavarusteista poliisijoukkoa enemmän näissä, vai onko näissä nyt tämä tällainen kärjistynyt tilanne ehkä
maahanmuuttoon liittyen tai muuten mielenosoituksissa ollut? No, tässä on nyt kyse tietenkin poliisin varustautumisessa. Poliisi suojautuu työturvallisuuden takia, että poliisihan ei mene sinne niin kuin harrastusmielessä, vaan se on aina työtehtävässä, virkatehtävässä suorittamassa valtion ja yhteiskunnan asettamaa tehtävää turvata mielenosoitusoikeus kaikille osapuolille. Ja välillä se sitten saattaa olla niin, että sen yksittäisen poliisimiehen tai poliisimiesten tai sivullisten oikeusturva saattaa vaarantua, kun ei ymmärretä, mikä on mielenosoitus ja mikä on rikos. Eli kun lähdetään esimerkiksi heittämään kiviä tai mitä tahansa muuta esineistöä, niin se aiheuttaa vaaraa tai rikotaan sivullisten omaisuutta. Niin poliisin velvollisuus on puuttuu siihen. Ja näitä välineitä, kun on kehitetty, niin totta kai on pyritty koko ajan siihen niin kuin myöskin, että päästään vaikuttamaan vain siihen rikoksen tekijään, ei koko massaan. Eli sen niin kuin pyritään koko ajan vaikuttamaan vain siihen, joka tekee tai toimii väärin. Onko sitten tavallaan poliisin kokema vastarinta, onko sitä tullut lisää? Herkemmin heitetään kiviä tai... No, nyt täytyy sanoa tietysti, että valtaosa mielenosoituksista, mitä yleisesti, että ei pidä nyt antaa pienen osa mielenosoituksista värittää tätä asiaa, että ne menee täysin rauhallisesti ja sovittujen sääntöjen mukaan, mutta sitten on mielenilmauksia, joissa se ei mene. Ja poliisin täytyy varautua kuitenkin turvaamaan kaikkien osapuolet. Ja myöskin siellä on usein sitten vastamielenosoitus, ja kaikkien pitäisi saada osoittaa mieltä, ja ei, me ollaan tavallaan siinä välissä. Miten Suvi koet, että onko tätä poliisin vastustamista, onko se lisääntynyt vai miten näistä? No toi on tietenkin itseään ruokkiva kierre, että jos yhä herkemmin lähdetään esimerkiksi motittamaan ja lähdetään ammuskelemaan ihmisiä ja lähdetään lamauttamaan ja kaasuttamaan ihmisiä, niin totta kai se sitten myös provosoi helpommin. Totta kai, jos sulla on yhtäkkiä tuollainen mellakkavarusteinen panssarijoukko tuolla vastassa, niin kyllähän se vaikuttaa varmasti siihen, että miten sieltä myös mielenosoittajien puolelta suhtaudutaan. Mutta mun mielestä tässä on hirveän ongelmallista se, että jos vaan toistetaan sitä, että poliisin käyttämä valta, poliisin käyttämä voima on aina laillista ja kokonaan sivuutetaan se, että Suomessa on poliisiväkivaltaa ja esimerkiksi tässä Dallape-puiston tapauksessa se oli aivan puhdasta poliisiväkivaltaa, mielivaltaista vallankäyttöä, voimankäyttöä sivullisiin ihmisiin, niin mun mielestä me ollaan tosi ongelmallisessa keskustelutilanteessa silloin, jos tästä aiheesta ei voida edes puhua. Katsotaan poliisihallitukselta saamia tilastoja. Niiden mukaan ainakin voimakäyttötapausten määrä on kasvussa. Nähdään tässä taustalla tämä graafi, joka on vuodesta 2010 alkaen. Ja siitä nähdään, että tänä vuonna tapauksia oli heinäkuun loppuun mennessä jo määräillut 4000, kun koko viime vuonna tapauksia oli 5600. Ja jos nykyvauhti jatkuu tänä vuonna, niin määrä kasvaa tänä vuonna yli 7000. Tämä on tällainen arvio laskettu. Ja kun tuo jaetaan kuukausille. Marko Savolainen, mistä tämä kertoo tämän vuoden luku? Nyt mun täytyy olla ilon pilaaja tässä teille ja sanoa sitä, että tilastot on siitä herkullisia, että niitä täytyy aina tulkita, että se kertoo sen totuuden. Ja että näinä aiempina vuosina voimankäyttövälineiden käyttöselvityksiä ja seurantaa tehtiin monilla eri välineillä. Usein oli myös tämmöinen jälkikäteen lähetettävä posti, joka meni poliisiammattikorkeakoulu, jossa se kerättiin yhteen. Ja sitten oli ongelmana, kun niitä ei saatu reaaliajassa. Ja nyt vuonna 2014 tehtiin muutos siten, että lähdettiin saamaan sitä hätäkeskustietojärjestelmästä välittömästi sen tehtävän jälkeen. Noin 5 minuutissa meillä on tilastointijärjestelmässä ne suoritteet, mitkä siellä on tehty, ja myöskin voimankäytön osalta. Eli jos lähdetään vertaamaan aiempiin vuosiin, täältä 2014 ja 2010 puuttuu fyysinen voimankäyttö kokonaan. Eli poliisin tarttuminen kiinni, taluttaminen, hallintaotteisiin ottaminen. Ja 2015, eli 2014 tämä muutos tehtiin, ja silloin näitä suoritteita ei kunnolla käytetty, sitä on terävöitetty. Nyt me saadaan yhä kattavammin näitä tilastoja, ja jos halutaan vertailla johonkin, niin vertailuvuosi on 2015, joka on ainoa ehjä vuosi. No siihenkin on aika paljon lisäystä jo nyt tämän vuoden. Mutta arvio on arvio. Me ei tiedetä vielä, mitä tapahtuu loppuvuonna. Ja jos sitten katsotaan rakennetta näiden tilastojen sisällä, niin tästä noin 5700, mitä siellä on nyt suunnilleen viime vuoden osalta, niin lähes 3900 on käsirautojen käyttö. Eli jos otetaan top 4 näistä, niin saadaan, että 5300 voimakäyttösuoritetta
on kahlehtiminen, fyysinen voiman käyttö, kaasun käyttö ja etalamoottimen käyttö. Sinne jää 400 sitten muuta. Minkä verran sitten on tiedossa sitä, että kuinka paljon on tapauksia, joissa on tehty ilmoitus liiallisesta voimankäytöstä? Poliisihan ei tiedä sitä tarkalleen. Me tiedetään suunnilleen se, mikä määrä poliisirikosilmoituksia tulee sisään. Me otetaan se vastaan ja se lähetetään valtakunnan syyttäjävirastolle, jossa se arvioidaan sitten. Niiden määrä, ja siinä puhutaan siis kokonaismäärästä siten, että siinä on tutkintaan liittyvät asiat, kaikki poliisirikokset, myöskin poliisin vapaa-aikana tekemät rikokset. Ja sitten niin kuin kokonaisuutena. Ja niitä on noin 800 vuosittain. Noin 400 esiselvityksessä todetaan aiheettomiksi, ne ei tee syyttää lähetä edes eteenpäin. Ja noin puolet lähtee sitten alueelliselle poliisirikossyyttäjälle esitutkintaan käynnistämistä varten. Ja tämä on valtakunnan syyttäjäviraston tilastotietoa sitten, että mikä on se lopputulema. Mutta pääosa niistä tuomituista, mitä poliisirikoksista tuomitaan vapaa-ajalla tai rattijuopumuksista tehdyistä jutuista, ja ne on yleensä yhden käden sormilla hyvin marginaalinen ryhmä. Mutta siis meillä on kuitenkin tilanne, jossa poliisista tehdyistä rikosilmoituksista reilusti alle 10% johtaa siihen, että joku tuomitaan siitä. Ja sehän on ollut tosi ongelmallista tosi monien kansainvälisten ihmisoikeustoimijoiden mukaan, että Suomessa periaatteessa poliisi on se viranomainen, joka valvoo poliisia. Ja puhutaan valvonnasta hieman myöhemmin. Katsotaan ennen sitä hieman näitä voimankäyttövälineitä. Niitä on muun muassa paprikasumutin, etälamautin ja uusimpana niin sanottu projektiililaukaisin, joka on paineilmalla toimiva laite, joka on ollut koekäytössä parin vuoden aikana ajan. Katsotaan, millaista jälkeä tämä projektiililaukaisin tekee poliisin esittelyvideolla. Millaisessa tilanteessa tätä käytetään? Tämä on johdetuissa tilanteissa, tämä on tällä hetkellä käytössä vain joukkojen hallinnan osalta, jossa se on aina johdettua toimintaa, sitä käyttää siihen erikseen koulutettu väki. Eli se ei ole joka poliisin voimankäyttöväline. Se on aika ristiriitainen väline. Siitä on ulkomailta ainakin epäilyä esimerkiksi kuolemantapauksesta, mutta 2004 Bostonissa on ammuttu ihminen kuoliaaksi tällä. Millä tavalla, miksi tämä on käytössä Suomessa? No, meillä on myöskin vaatimus toiselta suunnalta se, että meidän täytyy ihan tarkemmin kohdentaa voimankäyttö juuri sinne, ei pelkästään massaan. Eli jos ajatellaan perinteisiä joukkojen hallinnan välineitä, niin se on ollut kaasuheitteet, kumiluodit ja tämän tyyppinen asia. Ja sitten meillä on ollut tämä niin sanottu kilpirintama, eli poliisien ja patukoiden käyttö. Ja kaikki ne aiheuttaa kuitenkin enemmän vammoja kuin tämä. Ja tässä on sitten se, että meiltä on esitetty myös vaatimus niin kuin meitä valvovien viranomaisten toimesta, että meidän täytyy nimenomaan kohdentaa se toiminta siihen väärin tekijän, ei siihen massaan. Ja tällä pystytään nyt vaikuttamaan sitten pidemmälle, esimerkiksi kun heitellään kiviä muun muassa. Siis maailmassahan on 9 valtiota ainoastaan Suomelle, jotka käyttää FN-303 paineilma-asetta, ja niistäkin osassa se on ainoastaan esimerkiksi poliisin tai armeijan erikoisvoimien käytössä. Tämä ei ole todellakaan mikään normijuttu. Esimerkiksi EU-alueella ainoastaan 2 muuta valtiota käyttää tätä asetta, ja tämä on todella siis, tästä esimerkiksi viime itsenäisyyspäivänä sai ihminen osuman silmäänsä. Ja esimerkiksi tämä osuma silmään oli se, mihin 2004 Yhdysvalloissa tämä henkilö kuoli samaista aseesta. Ja poliisihan ei suostu puhumaan tästä aseena, mikä on hirveän kiinnostava retorinen kysymys myös. Tuossa oli puhetta valvonnasta siitä, että pitäisikö poliisia ja sen voimankäyttöä valvoa paremmin. Ainakin rikos- ja prosessioikeuden professori Matti Tolvasen mielestä pitäisi. Hän ehdottaa seuraavassa, että poliisiin kohdistuvia epäilyjä tutkisi erityinen sitoutumaton yksikkö. Rikos- ja prosessioikeuden professori Matti Tolvanen, mitä ongelmia tässä nykyjärjestelmässä on? Kyllä siinä saattaa olla ongelmia sikäli, että kun kuitenkin piirit ovat aika pieniä, tässä tutkittavat ja tutkijat ovat jo aiemmin tehneet muissa jutuissa yhteistyötä ja varmaan tulevat jatkossakin tekemään. Se ei voi olla vaikuttamatta asian hoitamiseen. Millä tavalla asia olisi ratkaistavissa?
Tätä on pohdittu. Yksi vaihtoehtohan olisi, että olisi tietty poliisiyksikkö Suomessa, joka hoitaisi kaikki ne tutkinnat, missä rikoksista epäiltynä on poliisi. Kyllä tietyillä perusteella voisi puoltaa itsenäisen poliisiyksikön perustamista. Siinä olisi myöskin se hyvä puoli, että sitten toiminta olisi yhdenmukaista. Nyt aika paljon vaihtelee tilanteittain se, että milloin tutkinta aloitetaan ja milloin ei. Että kyllä tämä yhdenmukaisempi käytäntö ja varmasti myöskin ammattitaito näiden niin sanottujen poliisirikosten tutkintaan kyllä paranisi. Miten varmistettaisiin tässä tapauksessa se, että tutkijoiden ammattitaito olisi tarpeeksi korkealla tasolla? Koulutuksella tietysti, ja kyllä meillä kuitenkin sen verran näitä poliisiin kohdistuvia rikoksia on, että kyllä siinä yhdelle yksikölle oikeastaan niin aika hyvin riittäisi työtä. Eli en pidä kyllä todennäköisenä, että ammattitaidon puute tulisi esteeksi tässäkään järjestelmässä. Tästä pohdittavaa sitten jatkoon poliisin voimankäyttöön liittyen. Kiitokset tästä haastattelusta, Marko Savolainen ja Suja Ominen. Kiitos. Ja huomenna A-studioon työttömien